Joo. Nyt on sellainen, tavallaan se tietää, mutta ei sitä usko vieläkään. Ja mitä vittua kaikkia mä oon kuule tehty ja epäonnistuttu. Eikä aina niinkään, vaan se tuuri, se hajuaa kaikki. Paskan tuuri. Kaikki voi hajuaa. Niin viime kaudella. Niin. Aivan sama, mitä tehtiin, ja sitä edellinen oli käytännössä sama. Remmit niin lenteli silloin. Niin, monessa kisassa perekan. Oi saatana. Ja mulla on niin hyvä luotto tähän autoon, että vain se, ajanko mä oikeaa nopeutta, auto tekee sen mitä mä pyydän. Saatana. Niin se sitten perkele. Ja se viimeinen tuo ennen maalia se laron kulmalta oikea, niin kato kun ei näy tietäkään, mutta sattuupa vaan taas putoamaan siihen. Hieno. Kaksi vetokuljettajari. Joni Hiipakka, Pasi Penttilä, Laijan Ureen Laukonen ja PMV. Ja luokka 8 voittaja pari Joni Hiipakka